Moikka, mä oon Kiia, sellainen 30 nainen täällä Kajaanin opiskelija-asunnossa tällä hetkellä. Ja mä haluaisin puhua teille semmoisesta asiasta, kun tänään on taas lottopäivä ja kello lähestyy 10, eli lottoihmiset on nyt sohvillaan odottamassa illan huippuhetkeä. Niin haluaisin puhua semmoisesta asiasta, kun että miksi minä en ikinä pelaa lottoa. Ja oikeastaan se ajatus lähti siitä, että mä huomasin varmaan kuukausi sitten, kun pelasin viimeksi lottoa, että aina kun mä pelaan lottoa, aina kun mä laitan sen, ensinnäkin se on työlästä. No ei kovin työlästä, mutta kuitenkin. Sä laitat sen rahan sinne ja sitten mietit numeroita ja näin edespäin. Siihenkin on vaihtoehtoja, mutta joo. Huomasin sen siinä lauantai-iltana, että aina kun pelaan lottoa, niin mulle tulee semmonen vähän niin kuin fiilis, että mä yritän siirtyä johonkin muuhun kuin missä mä nyt olen. Tavallaan sitä yrittää paeta sitä omaa elämää. Ja sitten kuitenkin se raha, mikä siihen on mennyt vuosien varrella, koska en ole vieläkään voittanut ainakaan mitään suuria summia, niin se ei niin kuin korvaa sitä rahaa, mitä mä oon siihen menettänyt. Niin huomasin, että aina kun pakenen siihen mun lottounelmaan tai mihin tahansa, kun mietin sitä, että mitä mä tekisin sillä rahalla, niin se vie mut pois siitä omasta elämästä ja sitten mä en jaksakaan herätä aikaisin ja mä teen kaikkea hauskaa. Ja tavallaan, koska mulla on kuitenkin tavoitteita elämässä ja mulla on joku, mihin mä pyrin, niin elämä on itse asiassa paljon kivempaa ja helpompaa silloin, kun sä keskityt siihen sun yhteen maaliin ja sä teet töitä sen eteen. Mutta sitten jos sä pelaat lottoa, niin sitten se tavallaan sä niinku jumitat sitä sun omaa elämääsi siinä. Että olisi oikeastaan, on paljon helpompi sitten seuraavana aamuna päättää herätä aikaisin ja niinku tehdä ne asiat, mitä täytyy tehdä elämässä. Mutta lottopelu tuskin ratkaisee sitä, että sä nyt saavutat jonkun maalin sitten sen lotun avulla. Totta kai mä voisin ajatella, että ehkä mä laitan sen rahan vaikka hyvän tekeväisyyteen tai sitten ostan sademetsää tai jotain hyvää teen sillä rahalla. Mutta kuitenkin loppujen lopuksi sekin on sitten työtä vaan, että parempi vaan keskittyä siihen, mitä voi tehdä ja minkä voi saavuttaa järjestelmällisellä duunilla. Ja sitten ehkä toinen syy tietenkin on tämä rahanmeno. No sen mä vähän niin kuin mainitsin, että rahanmeno ja sitten se, että se vie mun tavoitteet, se niin kuin häiritsee mun tavoitteita. Ja sitten kolmanneksi se ehkä semmoinen, että mä en ole ihan varma, että haluaisinko mä voittaa lotossa tai ylipäätään olla rikas. Mä en ole yhtään varma, koska mä tykkään kuitenkin hyvin yksinkertaisista asioista. Ja loppujen lopuksi, mitä enemmän sä yrität saada, niin se tuottaa vaan ahdistusta. Että jos yrittää saada enemmän kuin mitä tarvitsee. Nytkin kun mä opiskelen, niin mä pärjään hyvin vähällä ja se tekee mut oikeastaan onnelliseksi, koska mulla on enemmän aikaa tehdä semmoisia ihan yksinkertaisia asioita, kuunnella välillä musiikkia ja sitten opiskella ja käydä lenkillä ja salilla. Ja se on ihan riittävää, ei siinä tarvitse mitään hienoja autoja tai no tietenkin mukava talo olisi ehkä, mutta senkin mä voin saavuttaa sitten mun omilla tavoitteilla. Että tällaista, en tiedä onko jollain muulla semmoista näkemystä, että se lotonpelu ei kyllä oikeasti kannata, eikä oikeastaan minkään muunkaan uhkapelin pelu, niihin jää helposti riippuvaiseksi ja ne vaan niin kuin sotkee sitä omaa elämää.
Ja sitten, että itse asiassa sellaiset yksinkertaiset asiat elämässä, niin ne on kaikista kauniimpia. Että kaikista parasta on herätä aikaisin auringon nousuun ja nauttia puhtaasta ilmasta ja liikunnasta ja syödä terveellisesti ja kokea olevansa niin kuin hyödyksi elämässä. Se on mun mielestä tärkeää. Ehkä mä oon vähän semmonen minimalismi kuitenkin luonteelta, että mitä enemmän on tavaraa, niin sitä enemmän vaan haluaa ja sitten sitä hukkaa itsensä kaikkeen siihen tavaraan. Mutta tämmöisiä ei muuta kuin hyvää yötä ja herätkää aikaisin ja oikeasti tavoitteet voi saavuttaa, jos niiden eteen on järjestelmällinen, mutta lotto tuskin ratkaisee kovin montaa maailman asiaa.